Niin, eilen aukesi pääsarjan paikka ja tänään oli sitten Chloe Birchin vastaan ekalla kierroksella. Miltä se peli tuntui? Eilen aika hakuilevalta, tai oli aika huono peli molemmilta multa ja Noralta. Se oli vaan lyönti virhe. Ja sitten tänään oli vähän sellainen, että lähdetään katselemaan, saako tässä ralleja aikaiseksi. Ei ollut ihan niin rento käsi kuin esimerkiksi oli Portugalissa, mutta muuten sillä on ihan positiivinen maku. Harmittaa ne virheet siellä ja kun ei voittoa tullut, niin tietenkin paljon oli hyvääkin pelissä. Joo, välillä näkyy tosi hienoja suorituksia. Mitä sä tykkäät Energia-areenasta pelipaikka? Kyllä mä tykkään. Siinä on niinku fiilistä, kun sä oot tuolla alhaalla ja katsomot on ylhäällä. Ja sitten se on tietty aina kiva, kun on kansainvälinen kisa kotona, niin sitten ei ole pitkä matka hallille ja pääsee pelien välissä kotiin. Ja on paljon yleisöä ja ne kannustaa sua. No, mitäs nyt sitten tästä eteenpäin? Minkälaiset suunnitelmat? Tänään on vielä nelinpeli Noora Virran kanssa. Sitä pääsee pelaamaan, se on erittäin kivaa. Ja sitten olisi vielä tulossa ensi viikon Kroatian kisa. Ja toukokuun lopussa mä lähden Latvian Riikan kisaan. Okei, paljon tsemppi, treenejä ja kisoja.